Minä asun vilkkaasti liikennöidyn tien varressa. Siinä paljon kulkee autoja ja on ruuhkaakin aina välillä. Ja siitä mieleeni nousee ajatus. Mitä sanotaan hebrealaiskirjeessä, että Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään, uutta elävää tietä myöden. Ja vain sitä tietä myöden meillä on pääsy taivaan kotiin. Ei ole muuta tietä. Jeesuskin sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä, eikä kukaan tule Isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Hän puhui, että on kaksi tietä. On lavea tie, leveä Uudella Suomella sanottuna, joka vie kadotukseen, mutta kapea on se tie, joka vie iankaikkiseen elämään. Ja harvat löytävät sen. Niin moni kulkee sitä vilkkaasti liikennöityä tietä, jonka määränpää lopulta on kadotus. Ja on hankalaakin kulkea välillä sitä kapeaa tietä, pysytellä sillä, ettei vaan jalka lipeä myös sinne toiselle puolelle, koska molemmat ei olla voi. Ei voi kulkea molempia teitä yhtä aikaa. Ja kuitenkin se kaitatie on se paras tie. Säästyy monelta harmilta tällä maan päällä jo, kun lähtee kulkemaan sitä tietä. Kyllä sillä lavealla tielläkin voi olla hauskaa ja hyviä hetkiä. Mutta kun sen tien hallitsija on vihollinen, josta Jeesus sanoo, että hän ei ole tullut muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, niin hän voi tuhota sitä elämää jo tämä elämä aikana. Mutta viimeistään kerran määränpäänä on se rangaistuspaikka, jota ei ole tarkoitettu ihmiselle. Se on tarkoitettu paholaiselle ja hänen langenneille enkeleilleen. Heille se tehtiin rangaistukseksi. Ei paholainen ole siellä enää hallitsijana. Hän on myös rangaistavana siinä paikassa. Ja sinne Jeesus ja Jumala ei tahdo, että kukaan meistä joutuisi. Ja siksi hän vuodatti kalliin sovintoverensä. Hän antoi ruumiinsa ristiin naulittavaksi, kantaakseen koko maailman synnit ristillä. Hän kärsi kaikkien meidän menneiden, tämänhetkisten ja tulevien tekojemme tähden. Ja antoi meille ainoan lääkkeen syntiä vastaan, joka todella pesee villanvalkoiseksi, lumivalkoiseksi, kun me menemme tuolle puhdistuslähteelle, joka on annettu. Se löytyy Jeesuksen nimessä ja se löytyy Jeesuksen veressä. Tahdotko tänään tulla tuolle verilähteelle? Rukoillaan yhdessä. Kiitos taivaallinen Isä, että Jeesuksen veren kautta sanasi mukaan meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Herra, pyydän, että tässä hetkessä peset pois meidän syntimme, että me tulemme lumivalkeiksi, tahrattomiksi. Ja kiitos Herra, että muistutat aina kun jälleen vaatteet likaantuvat, niin Herra, muistaisimme tulla tuolle puhdistuslähteelle. Kiitos Herra, että sinä asut meidän sydämessämme. Ja kiitos Herra, että sinä tulet asumaan sydämeen,
kun joku ihminen tällä maan päällä huutaa sinua avuksi, pyytää, että Jeesus, haluan olla sinun lapsesi, haluan ottaa sinut oma elämäni Herraksi. Kiitos Jeesus, että sinä todella tahdot puhdistaa ja ottaa omaksesi. Herra, kiitos, että saan jokaisen, myös itseni, synnit tässä julistaa anteeksi annetuksi Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen.